Mä oon siis Matti Kohonen ja työskentelen Tax Justice Networkissa, joka on kansalaisjärjestöverkosto. Eli monet kansalaisjärjestöt on TJN:n jäseniä, kuten Kepa Suomessa ja sitten yksityisjäseniä. Ja verkoston päämäärä on tarkastella veroparatiiseja, verokilpailua ja muita kansainvälisen verotuksen niin kuin aiheita. Ja varsinkin kehitysnäkökulmasta tarkastellaan aiheita, joilla on katsottu, että mikä on veroparatiisien ja varjotalouden vaikutukset kehitysmaiden pyrkimyksiin vähentää köyhyyttä ja muitakin kehitysrahoituksen asioita puuttua. Niin jos mä voisin aloittaa, onko hyvä? No niin. Ja ehkä ihan pikkuinen niin oma tarina, eli mä oon itse kanssa tämän verkoston yksi perustajajäsen ja lähdin opiskelemaan Englantiin, jossa Englanti on yksi isoimpia veroparatiiseja. London City aloitti veroparatiisitoiminnan 60-luvulla ja London City on yksi, pidetään yhtenä veroparatiisina osittain sen takia, että sen hallinto on itsenäinen. Eli City finanssikeskuksena, usein puhutaan London Citystä tai Lontoon finanssikeskuksesta, niin se itse asiassa ei ole yhdistyneen kansakunnan jäsen, tai siis se ei kuulu siis Ison-Britannian osaksi. Eli laillisesti, ja tästä nimenomaan Nick Jackson puhuu kirjassaan Aarresaaret, joka käännetään suomeksi Intokustantamo vuoden lopussa, puhuu just siitä, että miten finanssi on jotenkin päässyt kehittymään demokraattisesti instituutin ulkopuolelle. Eli finanssikeskus City on vanha roomalainen kaupunki, joka on pitänyt omat oikeutensa määritellä kauppapaikkaansa soveltuvat säännöt vuosisatojen kautta jopa tuhansien saatossa. Hyvin outo tilanne. Johtuu siitä, että parlamentarismi kehittyy finanssikeskuksen jälkeen. Eli kuningaskunta, kun kuningas aikoinaan antoi vallan parlamentille, niin Lontoon City sai erityisoikeuden pitää omat sääntönsä. Ja Lontoon Cityssä se on korporaatio, eli voidaan pitää kiltana, ja killan jäseniä ovat pankit. Ja killan jäsenpankit määrittävät finanssipaikan säännöt. Eli sen takia Lontoon Cityä pidetään erillisalueena, ja sitä pidetään myös veroparatiisina, koska se sallii alhaisen verotuksen ja korkean salaisuuden ylläpitävän kaupunkien. Eli näin, pieni intro, ja sitten mennään näihin johonkin kysymyksiin. Miksi takia tuossa on tuollainen? No joo, sitten se meni koko homma. Eli finanssisektorin kasvu, eli jos puhutaan veroparatiisista ja mistä ne lähti liikkeelle, niin ensimmäisenä tulee mieleen Sveitsi. Ja oikeastaan se on täysin oikein, koska Sveitsi jo 1930-luvulla teki lain finanssisalaisuudesta. Eli pankkisalaisuus on Sveitsin laissa. Ja pankkisalaisuuden takia Sveitsin viranomaiset eivät saa kysyä pankeilta, kuka omistaa tietyn tilin. Pankkitilit tunnetaan numeroiden kautta, jos on hakenut salaista tiliä. Ja myöskään pankin virkailijat eivät saa sanoa, kuka tämän tilin omistaa. Eli se on rikollinen teko, jos siitä puhuu. Ja oikeastaan Sveitsi aloitti jo veroparatiisitoiminnan paljon 30-lukua aikaisemmin, eli Sveitsin pankit sai jo Ranskan vallankumouksen aikana 1780-luvulla valtavan määrän varoja, kultaa, hopeata ja muita arvometalleja siirrettiin Sveitsiin pakoon Ranskan vallankumousta. Ja aina kun on ollut kriisejä 1900-luvulla ja aikaisemmin 1800-luvulla jo, niin Sveitsiin jo pakeni pääomaa. Eli jos nykyään puhutaan laittomasta pääomanpaosta, niin oikeastaan se voi ajatella, että se alkoi 1800-luvulla, jolloin rahatalous kehittyy. Ja silloin 1930-luvulla oli tietenkin 30-luvun lama, ja 30-luvun laman aikana säädettiin Ranskan parlamentissa laki, että kaikkien Sveitsissä tiliä pitävien pitäisi kertoa siitä. Eli tavallaan ollaan samassa tilanteessa, missä nyt ollaan, eli koetaan päästä Sveitsin pankkisalaisuuden taakse. Ja silloin Sveitsi puolustaakseen omaa finanssisektoriansa, niin sääti lain pankkisalaisuudesta. Ja Sveitsin pankkitilit ovat oikeastaan itse kertovat, että he puolustivat juutalaisvainoja, pakenevia juutalaisia natsien aikana, mutta toisaalta myös natsit tallettivat valtavia määriä kultaa sveitsiläisiin pankkeihin. Eli finanssisektori on aina ollut mukana historian suurimmissa näissä muutoskohdissa. Caymansaaret, joka on myös tunnettu veroparatiisi, yksi tämmöinen legendaarisimpia veroparatiiseja, alkoi 1960-luvulla kehittämään veroparatiisilainsäädäntöä. Eli Caymansaaret
kun kolonisaatio loppui, Caymansaaret pienenä Karibian saarena ei itsenäistynyt omaksi valtiokseen, kuten vaikka Barbados ja Bahamassaaret kautta muut Karibian saaret itsenäistyi, niin Caymansaaret päätti pysyä osana Iso-Britanniaa, mutta he saivat niin kuin laajat omat hallinto-oikeutensa, vähän kuin Ahvenanmaa, mutta paljon pidemmälle, koska he saivat myös päättää omista veroistaan, omista finanssisäätelyistään ja omista yrityslaistaan. Ja 1960-luvulla ilmoittamatta Britannian valtiovarainministeriölle Caymansaaret päättivät laittaa finanssisalaisuuden. Eli yritysten ei tarvitse tehdä vuotuisia kirjanpitoa Caymansaarilla, ja Caymansaarilla ulkomaisten yritysten ei tarvitse maksaa veroja. Eli jos minä suomalaisena menen Caymansaarille ja tallentaa sinne rahaa, niin mun ei tarvitse maksaa Caymansaaren niin kuin lainsäädännön mukaan siellä veroja. Vaikka mä olen silti Suomessa verovelvollinen, kunhan siellä on finanssisalaisuus, niin Suomen verottaja ei tule koskaan tietämään siitä, että mulla siellä varallisuutta edes alun pitänkään. Eli koko veroparatiisitalous perustuu salaisuuteen ja erinäköisiin salaisuusperiaatteisiin. Ja tästä nimenomaan kertoo Nick Saxon Aarissaarissaan. Toinen tapaus, joka pidetään veroparatiisitalouden aloittavana yhtenä alkutekijöissä, on tämä eurodollarimarketti. Eli 1960-luvulla Yhdysvalloissa oli aika mittava finanssilainsäädäntö, joka esimerkiksi sanoi, että investointipankit ja vähittäislainoja myöntävät pankit, eli tavalliset pankit, ne eivät saa niin kuin olla yhdessä. Eli oli tämä niin kutsuttu Glass-Steagall Act, eli jossa erotettiin investointi- ja vähittäispankkitoiminta. Ja sitä kiertääkseen yhdysvaltalaiset pankit tulivat Lontoon Cityin, ja Lontoon Cityssä samat pankit saivat tehdä kumpaakin toimintaa. Ja muitakin Yhdysvaltain pankkilainsäädäntöä pystyttiin kiertämään Lontoon Cityssä. Eli alkoi niin sanottu eurodollarimarketti, eli Euroopassa tapahtuva dollareilla käytävä kauppa. Eli Yhdysvaltain joukkovelkalainoja, eli valtion velkaa, voitiin myydä ja ostaa vapaasti sekä investointi- että vähittäispankkitoiminnassa. Ja muutenkin eurodollarimarkkinoissa oli myös veroasioita, eli jos pankkitoiminnalla luotiin voittoja, ja kunhan niitä voittoja ei tultu takaisin Yhdysvaltoihin, jäi myös verot maksamatta. Ja tästä pikkuhiljaa sitten kehittyi eurojoukkovelkakirjamarkkinat ja muut markkinat, joilla sitten kierrettiin Yhdysvaltain pankkilainsäädäntöön. Ja miten tämä tapahtui, se, että Britannian keskuspankki katsoi, että koska tämä kauppa tapahtuu dollareissa eikä Britannian punnissa, niin tätä ei säätellä enää Britannian pankkilainsäädännön puitteissa. Eli katsottiin, että tämä tapahtuu jossain muualla tämä kauppa, eikä meidän oman lainsäädännön puitteissa. Eli koko veroparatiisitalous oikeastaan perustuu siihen, että meidän lainsäädäntö ei koske kauppaa, joka käydään jossakin muualla, tai luodaan sellaisia alueita, jotka eivät oikeastaan ole minkään lainsäädännön alaisia. Eli Caymansaarilla ei esimerkiksi Britannian lainsäädäntö päde, vaikka Britannia vastaa Caymansaarten rahapolitiikasta, puolustuspolitiikasta ja ulkopolitiikasta, mutta koska heillä on itsenäinen veropolitiikka, he voivat päättää omista asioistaan verotuksen suhteen. Ja haarakonttoreita perustettiin nimenomaan just Lontooseen. Ehkä suomalaisittain tärkein on Luxemburgin veroparatiisin synty, koska suomalaiset pankit käyttävät ehkä eniten Luxemburgin rahastoja nimenomaan verotehokkaisiin tai veroa kiertäviin rahastojen ja muiden lainojen kauppaamiseen. Ja Luxemburg oikeastaan on mielenkiintoinen tapaus, koska siellä ei kierretty ainoastaan veroja, vaan myös esimerkiksi Ranskassa ja Saksassa oli hyvin tiukka medialainsäädäntö. Ja samoin Suomessa 60-luvulla oli ehkä kaksi radio- tai televisiokanavaa. Ja Luxemburgin RTL, eli Radio Television Luxembourgeois, kehitti siis sen, että oli yksittäisomistuksessa olevia radiokanavia. Eli he allokoivat sitä spektrumia radiolle ja televisiolle ja pystyi kehittymään yksityinen televisio- ja radiotoiminta. Eli oikeastaan veroparatiisi voisi pitää myös muiden kuin verosääntöjen kiertämiseen tarjottuna alueena. Ja oikeastaan mä voisin olla sitä mieltä, että se oli ihan hyvä, että kierrettiin ehkä Ranskan silloisia medialainsäädäntöjä, joka ainoastaan antoi valtion medialle mahdollisen tehdä televisiotoimintaa. Mutta tässä tapauksessa verolainsäädäntö on erittäin huono idea, että ranskalaiset veronmaksajat pääsevät pakenemaan Luxemburgin pankkien suojaan veronmaksua. Yksi isoin tapahtuma, miten veroparatiisitalous ja ylipäätänsä pääoman liikkuvuus lähti liikkeelle, oli niin sanottu Nixon shock, eli kun Yhdysvaltain dollari lopetti sidonnaisuudensa kultaan, eli Yhdysvaltain dollaria ei enää mitattu kullassa, vaan se oli vapaasti vaihdettava valuutta,
suhteessa muihin valuuttoihin 1971. Ja Euroopassa silloin luotiin Euroopan valuuttamekanismi ERM, josta sitten Britannia myöhemmin poistui 1984, kun Britannian puntaa vastaan spekuloitiin. George Soros, ehkä tunnette, teki silloin ison sijoituksen, jolla se myi paljon puntia ja täten sitten vei Britannia ulos valuuttamekanismista. Samaan aikaan kehitysmaat vielä tähän 70-luvulla pyrkivät luomaan Bretton Woods, eli tämän aikaisemman Maailmanpankin ja IMF:n luoneiden sopimusten vaihtoehtoa tälle, eli New International Economic Order, oli kehitysmaiden loppauksen aikaansaama aloite YK:ssa, eli G77 maat pyrkivät vielä silloin säätelemään ja valvomaan monikansallisten yhtiöiden toimia. Resurssien kansallinen hallinta ja omitus pidettiin tärkeänä, eli kun on kaivannaisöljy ja muita resursseja, niin ne olisivat pääsääntöisesti kansallisessa omistuksessa. Myös hyödyketuottajan järjestöt, kuten OPEC, pyrittiin luomaan näitä lisää, eli ehkä kahvilla tai kaakaalla olisi myös ollut tuottajien järjestö, joka olisi pitänyt parempia hintoja yllä. Ja ylipäätänsä maailman kaupan katsottiin perustuvan oikeudenmukaisiin periaatteisiin. Eli tämä oli vielä 1970-luvulla. Sen jälkeen oikeastaan tämä aloite ei johtanut mihinkään, eli UNCTAD, YK:n kauppa- ja investointikonferenssin perustaminen otettiin mukaan tämä ajatus Terms of Trade, eli piti katsoa, mitkä ovat kaupan suhteiden kehittyminen eri maissa. Mutta sitten kun tullaan 1980-luvulle, niin alkaa vasta varsinainen investointi ja muiden pankkisäätelyn purkaminen. 1982 pidetään tämän pankkisäätelyn purkamisen ajankohtana. Oli Volcker Shock, eli toinen Yhdysvaltain valtiovarainministeri, joka nosti dollarin korkoja. Kun nostetaan dollarin korkoja, monilla kehitysmailla oli Yhdysvaltain lainaa, eli joukkovelkakirjoja. Ja silloin kun lainojen korot nousee, niin hyvin monet maat joutuvat velkakriisiin. Eli 1980-luvulla oli kehitysmailla hyvin vaikea velkakriisi, josta sitten johti siihen, että monet maat joko ajautuvat diktatuuriin, eli 1970-luvulla oli jo Latinalais-Amerikan diktatuurit hyvinkin yleisiä, tai sitten monet maat ajautuvat IMF:n niin kuin erinäköisten lainaehtojen, sopimusten ja muiden niin kuin alaisuuteen, ja tavallaan sama, mikä Kreikalla nyt on tilanne. Joo. Onko sellainen, että ne pantiin ajautumaan diktatuuriin? No, voi sitten kyseenalaistaa, eli millä ehdoin niitä lainoja otettiin. Eli 1970-luvulla oli jo Spinoza 73, Argentiina 76 oli jo diktatuurit. Eli voidaan katsoa, että osa niistä lainoista ehkä oli epälegitiimejä silloin, kun ne otettiin. Eli siinä mielessä voi sanoa, että ajautuu. Tietenkin pääsääntöisesti valtiot ottaa lainoja tietoisesti ja omaan tarkoitukseensa. Ja siinä mielessä voi sanoa, että he itse ajautuivat, jos kerran eivät tienneet lainoihin liittyviä riskejä. Eli tämä on tavallaan keskustelu, ja tämä liittyy edelliseen luentoon kanssa, puhuttiin velkakriisistä. Mutta voi sanoa, että molempi, koska myös velkoja, kun annettiin kehitysmaille, niin liittyy valtavaa korruptiota usein, myös Maailmanpankin velkoja. Ja syyllisesti siellä oli se, että ne vallankumoukset tavallaan tuotettiin sinne. Niin, eli vallankumoukset tavallaan tuli sekä kommunismin pelosta, eli kussakin maassa olevat henkilöt pelkäsivät sitä, että näistä maista tulisi Neuvostoliiton alusmaita kautta Kuuban ystävyysmaita Latinalais-Amerikassa. Ja samaan aikaan myös Yhdysvaltain tiedustelupalvelut ja länsimaat pelkäsivät sitä, että niistä tulisi myös niin kuin kommunistimaita. Eli samalla tavalla näitä Chilen diktatuuri, niin voidaan aivan selvästi sanoa, että siinä oli ulkomainen väliintulo Yhdysvaltojen puolesta. Mutta Argentiinassa voidaan katsoa myös, että siellä oli oma sotilasvallan kaappaus takana. Eli mä en ole tästä ihan tarkalleen tietoinen, minkä takia nämä tuli nämä vallankaappaukset, mutta tässä on sekä ulkoisia että sisäisiä tekijöitä. Se, mihin mä voisin keskittyä, on toi, missä Argentiinassa, kun diktatuuri tuli 73, niin pääoman pako liittyy aivan merkittävästi siihen, miten diktatuurit tai yleensäkin diktaattorit pönkittävät valtaansa. Eli 73 purettiin Argentiinan aikaisempi pankkilainsäädäntö, jossa oli ilmoitusvelvollisuus, kun vietiin rahaa maasta ulos. Keskuspankille piti kertoa, kuinka paljon Argentiinan pesoja oli viety. Ja muitakin pankkilainsäädäntöjä löyhennettiin. Ja samalla diktaattorit pystyivät itse viemään paljon rahaa ulkopuolelle. Ja näin ollen he eivät olleet enää riippuvaisia omista kansalaisistaan ja verotulosta. Joo. Onko
Mutta eikö siinä ole sitä myös ollut, että ne on pelanneet niin kuin suurtilallisten ja niin kuin omistavan luokan niin kuin, puolellansa sillä, että ne on vapauttaneet? Joo, siis kenellä olisi intressi niin viedä rahaa ulos maasta, on ehkä se, jotka maksavat eniten veroja, eli koettaisiin vähentää verotaakkaansa kautta verokontribuutiotansa sitä kautta, ja sitten tietenkin ne, jotka tekevät rikollista toimintaa. Eli rikollisilla on hyvin suuri intressi viedä rahansa Caymansaarille, koska sieltä niitä ei löydä niin helposti. Eli tavallaan siinä on eri ihmisiä, jotka on korruptoituneita, niin totta kai haluat viedä rahansa mahdollisimman nopeasti pois, että niitä ei kukaan löydä. Siinä on ehkä muutama muukin kuin pelkästään ne suurtilalliset sen takana, että koitettiin luoda pääoman paon tämmöinen niin kuin otollinen tilanne. Ja samaan aikaan kansalaisjärjestöt jo 1980-luvulla tekivät protesteja, eli kansalaisjärjestöt olivat jo aktiivisia 80-luvulla velkakriisin suhteen, ja myös silloin alettiin puhumaan korruptiosta 1980-luvun loppupuolella. Ja yleisesti ottaen, kun pääoma vietiin pois maista, niin verotus väheni ja samalla siis yleensäkin yritysten ja äveriäiden henkilöiden maksamat verot vähenivät, mutta silloin samaan aikaan piti veroja kerätä joillakin. Ja yleensä silloin arvonlisäveroja nostettiin vaikka tulliveroja. Eli silloin koitettiin jotakin kautta saada niitä rahoja takaisin. Ja tämä silloin vääristi tulokehitystä. Eli se johti nimenomaan siihen, että köyhien verotaakka yleensä kasvoi. Tässä on 2005, mennään vähän ajassa eteenpäin hieman, sanotaan, että joitakin arvioita pääoman paosta, ne on miljardeja dollareja vuodessa. Ja globaali arvio, katsotaan kehitysmaita, mutta katsotaan myös maailmaa, eli globaali arvio olisi 778-539 miljardia dollaria vuodessa. Eli tämä on aika paljon, jos sitä suhteuttaisiin johonkin reaalitaloudelliseen, niin se on suunnilleen investointien määrä maailmassa, eli suorien ulkomaisten investointien määrä. Mä näytän sen suhteen, mutta se on merkittävä, että tässä on näiden kolmen suhteet toiseensa. Eli kuinka paljon rikollisuus, josta puhutaan hyvin paljon, eli yleensä puhutaan varjotaloudesta, puhutaan rikollisesta taloudesta, niin puhutaan siitä, että on huumekauppia, ihmissalakuljetusta, aseiden vientiä, laitonta aseiden vientiä, niin ne kaikki olisi tätä rikollisuutta. Se on kuitenkin noin 30% tästä koko laittomasta pääomanpaosta, eli globaalista varjotaloudesta. Korruptiosta on puhuttu vielä enemmän. Eli se, että Pinochet on varastanut Chililtä, Argentiinassa, Brasiliassa, Latinalaisesta Amerikasta myös, Aasiassa ja Afrikassa, varmaan tulee mieleen Mobutu Kongosta tai muualta, niin heidän varastamansa ovat noin 20 miljardia vuodessa kehitysmaissa. Ja kuitenkin suurin osa on erilainen kaupallinen verojen kierto tai pääoman laiton vienti. Eli tullaan globaaleihin näihin, tai tässä oli Argentiinan tapaus, niin Argentiinan laiton pääoman vienti on hyvinkin suuresti korreloinut Argentiinan velkataakan kanssa. Tämä on yksi tutkija, kanssa tehdään yhteistyötä Buenos Airesissa. Eli kuinka paljon Argentiinan velka on kasvanut, se on, eli nähdään sitä, että eli lähinnä ehkä voidaan katsoa tästä se, että valtiot kun ottavat velkaansa Argentiinan tapauksessa, niin suuri osa sitä velasta ei päädy kansalaisten tai infrastruktuurin parantamiseen, vaan se on päätynyt laittomaan pääomapakoon. Tässä on Latinalaisesta Amerikasta lisää, eli mitkä maat tässä on edellä ovat öljynviejämaita, kaksi, eli Meksiko ja Venezuela, eli laiton pääomapako, varsinkin kaivannais, eli öljy- ja kaivosteollisuudessa on varsinkin korkeata. Eli Meksikossa vuotuisella tasolla, nämä on paljon uudempia, 2002-2006, niin 40 miljardia häviää Meksikosta. Ehkä Meksikossa myös huumekauppa tehottaa, kuten tiedetään lehdistöstä, usein puhutaan Meksikon huumejengeistä. Mutta kuitenkin öljynviejämaana Meksikolla on myös valtava kaupallinen pääoman vienti. Aasiassa, kun katsotaan, tässä näkyy mennyt noin dollarimerkit pois. No, ei saa väliä. Siinä on noin laiton pääomanpako, otetaan vaikka Bangladesin esimerkki, hyvin mielenkiintoinen, on noin 1,7 miljardia dollaria vuodessa. Mutta samalla jos katsotaan, mikä on virallinen kehitysapu, joka tulee Bangladesiin, 1,5 miljardia. Eli paljon puhutaan kehitysavusta. Ja kehitysapuhan on suoraan verrannollisesti verotuloihin. Eli se on pääoma, tai siis se on rahaa, jota voidaan käyttää yhteiskunnan palveluiden parantamiseen tavalla tai toisella. Laiton pääomapako on tietenkin pääoma, eli se täytyy ensin verottaa, ennen kuin sitä voisi suhteuttaa verotuloihin.
Mutta jos laittomaa pääomapakoa verrataan ulkomaisiin suoriin investointeihin, niin silloinhan ne on täysin verrannollisia, eli puhutaan pääomasta suhteessa pääomaan. Ja kun katsotaan vaikka Intian laitonta pääomapakoa ja Intiaan tulevia sijoituksia, niin havaitaan, että ne suunnilleen saman verran. Eli Intiasta lähtee rahaa pois, mutta niistä tulee osa sisään takaisin suorilla sijoituksilla. No ehkä tämä on vähän monimutkaisempi. Ja tätä tietenkin pitäisi tutkia paljon enemmän. Eli mikä on näiden kahden muuttujan suhde? Kehitysapuhan tulee aivan eri tavalla. Eli kehitysapuhan tulee, vaikka Suomessa on tavoitteena nostaa kehitysapu 0,7% BKT:stä, niin se ei ole sama rahavirta, mikä tulee laittomana pääomapakona. Ellei tietenkin laittoman pääomapakoon myös ajautunut Suomeen, ja laittoman pääomapakoon tuottaa Suomessa ehkä yritystoimintaa, ja siitä tulee verotuloja, niin ehkä sitten siitä osa menee kehitysapuna takaisin. Mutta tämä on hyvin paljon pidempi kausaliteetti, ja siitä ei ole mitenkään sanottavaa, että mihinkä tämä laiton pääomapako menee. Eli lähinnä katsotaan YK:n ja Maailmanpankin kauppatilastoja. Mutta nämä suhteet on tärkeitä havaita. Ja sitten kaikkein suurin monissa maissa on näiden työntekijöiden lähettämät rahalähetykset. Eli paljon puhutaan näistä, ja niistä kuuluu puhua myös kehitysmaan perspektiivissä. Mutta tämähän on sitä, että bangladesilaisia työntekijöitä on paljon vaikka Dubaissa rakennustyömaalla, ja he lähettävät kotiin rahansa. Eli se on yksittäistä pääomaa, joka on ansaittua. Otetaan vaikka toinen esimerkki, eli missä pääomapakko on kaikkein suurinta Bangladesissa. Bangladesi tunnetaan tekstiiliteollisuudesta, eli siellä on hyvin paljon vaate, kenkä, muita teollisuutta. Niin hyvin usein, jos katsotaan niitä kaupallisen pääomapakon lähteitä, eli tässä nyt ei katsota sitä mahdollisesti rikollisuutta tai korruptiota, vaan sitä kaupallista pääomapakoa, niin voidaan katsoa YK:n tilastoista, jossa katsotaan hintoja, eli siitä kun tekstiili lähtee Bangladesista, niin on miten se vertautuu keskiverto tekstiileihin maailmassa. Eli jos tämä on hyvin paljon alhaisempi, niin voidaan olettaa, että siinä on pieni osa pääomapakoa. Eli tilastollisesti tätä koetetaan mallintaa, että koetetaan löytää ratkaisuja, eli miten sitä voidaan kokeellisesti tutkia. Ja tässä Bangladesissa on hyvä esimerkki siitä, miten paljon reilu 100 miljardia vuodessa. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että tuo punainen ympyrä on laiton pääomapako ja punainen ruksi on ulkomaiset suorat investoinnit. Eli lähes jokaisella alueella, mä havaitsin, että taitaa Afrikassa joissakin tapauksissa olla investoinnit korkeampi kuin pääomapako, mutta varsinkin Aasiassa, eli tämä toinen jokaisessa, on pääomapako aina korkeampi kuin ulkomaiset investoinnit. Eli kun näitä ruvetaan vertailemaan, niin havaitaan mielenkiintoisia riippuvuussuhteita. Miten tämä käytännössä tapahtuu laiton pääomapako kaupan suhteiden kautta? On se, että oli Guardian-lehti, ehkä tunnettu Briteistä, kun saattaa lukea Guardiania, niin teki tutkimuksen banaanikaupasta Väli-Amerikasta, joka tulee britannialaisiin supermarketteihin. Eli katsotaan sitä, että kuinka paljon siitä banaanikaupasta on eri yritysketjun osissa on lisäarvon tuotantoa. Eli ensimmäinen vaihe tietenkin banaanien tuotannossa, että ne banaanit pitää kasvattaa jossain. Eli lähinnä banaaniplantaatit tai banaani- tai osuuskuntatilat tai mitkä tahansa kasvattaa banaania Nicaraguassa, Guatemalassa ynnä muualla Kostarikassa. Ja 13% tästä banaanihinnasta jää sinne tuotantomaahan tässä tutkimuksessa. Ja tästä 10,5 on tuotantokuluja ja 1,5 on työvoimakuluja. Eli hyvin vähän jää työntekijöille. Kuitenkin isot banaanifirmat, näitä on nykyään 3, tai Noboa on 4, Ecuadorilainen, eli puhutaan Fresh Del Monte, Chiquita ja joku kolmas. Niin näiden yhteensä, kun näitä katsottiin näiden sisäistä kaupankäyntiä, eli pysyttiin tarkastelemaan näiden yritysten käymään kauppaa omien tytäryhtiöidensä kanssa. Eli mikä tässä on tärkeää, että tässä ei puhuta siitä, että Chiquita kävisi kauppaa vaikka suomalaisen yhtiön kanssa tai Yhdysvallan muun yhtiön kanssa, vaan tässä puhutaan ainoastaan Chiquitan sisäisestä kaupasta. Eli yhtiöiden sisäinen kauppa on oikeastaan 60% maailmantaloudesta. Tämä on OECD:n tuottama luku. Eli OECD, joka on Pariisissa oleva 32 rikkaamman maan yhteistyöjärjestö, tutkii taloutta ja kehitystä. Ja heidän mukaan se vaihtelee sektoreittain, eli vaikka lääketeollisuudessa ja autoteollisuudessa, kun on lähestulkoon koko sektori on muutaman suuryrityksen koostuva,
niin se on hyvä olla hyvin 70%. Mutta toisilla sektoreilla on paljon vähemmän. Mutta keskiarvoina pidetään 60%. Eli kun käydään kauppaa sisäisesti, niin Delmontella on vaikka Caymansaarilla tytäryhtiö, josta laskutetaan tuottajamaahan siitä, että he voivat käyttää ostoverkostoa. Sitten on toinen tytäryhtiö Luxemburgissa, on kaikki tietenkin veroparatiiseja, jossa finanssipalveluita ostetaan. Eli taas laskutetaan sitä tuottajamaata. Eli tuottajamaan tytäryhtiötä Irlannista käytetään, eli Delmonten brändi, eli se starra, voi olla vaikka irlantilainen yhtiön hallussa. Ja se, että se tarra laitetaan siihen banaaniin, voidaan laskuttaa sille tuottajayhtiölle. Eli Chiquita Nicaragua saa laskun siitä, että käyttää Chiquita Irlannin omistamaa brändiä. Tietenkin on sama yhtiö, mutta yritysten sisäinen kauppa on aivan valtava. Sitten sen jälkeen Mansaarilla voi olla vaikka vakuutuspalveluita, eli jolla vakuutetaan se banaanilaiva, joka menee maassa toiseen. Jerseyssä laskutetaan liikehallintapalveluista. Sitten on vielä jakeluverkosto Bermudan veroparatiisissa, joka on itse asiassa paljon kalliimpi kuin itse asiassa banaanin tuotanto. Ja loppujen lopuksi banaani päätyy supermarkettiin Britanniaan mentyään tämän Karibian ja Atlantin yli noin 5-6 kertaa eri suuntiin. Ja 39% on sen supermarketin lisämä arvon lisä siihen hintaan. Eli maailmankauppa näyttää vähän erilaiselta kuin se näyttää tekstikirja esimerkissä. Mutta tämä on itse asiassa paljon todellisempi kuva maailmankaupoista, ainakin tietyillä korkeasti integroituneilla aloilla, kuten banaanikauppa, jossa sama yritys usein omistaa, jos ei ihan plantaasia, niin ainakin siitä kaikki seuraavat askeleet aina siihen supermarkettiin asti. Eli sitä nyt te ei omista sitä supermarkettia. Eli ette nyt K-kauppaa omista Suomessakaan. Mutta kaikki välivaiheet he varmastikin omistavat. Myös nämä eri tytäryhtiöt, joista ostetaan eri sisäisiä palveluita. Koko tämän ideanahan on se, että mahdollisimman paljon tuloista, eli voitoista, olisi veroparatiiseissa, jossa on nolla tai hyvin alhainen verotus. Eli Nicaraguassa verotus on 28-30% voitoista. Britanniassa verotus taitaa olla 30% myös. Eli koitetaan välttää maksamasta veroja korkean verotuksen maissa. Ja se, miten tämä tehdään, on niin kutsuttu siirtohinnoittelumekanismi. Eli siirtohinnoittelu on se hinta, mikä määräytyy yhtiön sisäisessä kaupassa. Eli ei puhuta kaupasta varsinaisesti, kun ei ole niin kuin toisten ulkoisten osapuolien kanssa käytävää kauppaa, vaan siirtohinnoilla se tuote siirretään juridisesti, kirjanpidollisesti toisen yhtiön haltuun. Ja siirtohinnoittelu, jos niitä hintoja rukkaa, eli vaikka laitetaan sille vakuutuspalvelulle, on aika kalliita vakuutuksia, laitetaan sille vähän ylihintaa, niin voitot vähenee tuottajamaassa, ja voitot kasvaa tässä tytäryhtiössä, kun myy ylihinnoiteltuja vakuutuspalveluita. Onko tämä selvä? Joo. Jos tuommoista ei tehtäisi, niin nostaisiko se ruoan hintaa väistämättä? Eli jos tätä ei tehtäisi, nostaisiko se ruoan hintaa? Se voisi nousta, mutta myös tämä poissulkee pienien banaanin tuottajien pääsyn markkinoille. Eli pitää olla koko valtava globaali veroparatiisiverkosto, että on nykyään kilpailukykyinen. Ehkä tämä on se, mitä mä haen tällä. Eli se, että on maailmassa 3 tai 4 isoa banaanin tuotantoyritystä. Banaanihan on maailman helpoin tuotantokasvi. Sen täytyy tuottaa, se on täysin standardisoitu, sitä ei tarvitse mitenkään edes paketoida, sitä ei tarvitse mitenkään edes, sillä ei tarvitse mitään tehdä, se on täysin valmis tuote. Se vaan täytyy saada kuluttajille. Ja se, miten se saadaan kuluttajille tänä päivänä kaikkein kustannustehokkaimmin on tänne. Jos olisi parempi kansainvälinen kauppajärjestelmä, pieni nicaragualainen osuuskunta voisi ihan ostaa niin kontin ja tuoda sen banaanin tänne, ja sen voisi ostaa K-kauppa, S-kauppa kautta joku muu. Eli tämä on osa syy siksi siihen, minkä takia maailmankauppa keskittyy yhä enemmän suuryritysten kesken. Eli minkä takia suuryritykset, koska he voivat käyttää kirjanpitopalveluita, lakipalveluita, kaikkia muita palveluita veroparatiiseissa. Tämä on hyvin kallis infrastruktuuri, mutta sen jälkeen kun sen on maksanut, niin se tuottaa hyvin paljon niin, tavallaan kustannustehokkaita operaatioita. Joo. Mulla on muitakin esimerkkejä, mutta toi tuli kaikkein paras. Aasian finanssikriisi, jos mennään pikkusen sitä historiaa eteenpäin,
Niin Aasiassa paljon myöhemmin avautui finanssimarkkinat. Osa syy siihen oli se, että Aasian taloudet ei velkaantunut samalla tavalla 80-luvulla. Eli Aasiassa ei ollut sitä ulkoista ehkä syytä, minkä takia olisi pitänyt markkinat avata ulkomaisille investoinneille. Kuitenkin pääoman liikkeet myös kasvoi valtavasti Aasiassa 1990-luvulla. Ja laiton pääoman pako, uudestaan se määritelmä on raha, joka on laittomasti ansaittu, laittomasti siirretty, laittomasti käytetty. Niin se kasvo aivan valtavasti. Tämä on Suomessa siis Kepa kahdessa tutkimuksessaan tuonut myös esille kahdessa raportissaan. Ja OECD tekijänä 1997 pyrki vapauttamaan pääoman liikkeitä vielä paljon enemmän. Eli oli sellainen sopimus nimeltä Multilateral Agreement on Investments, eli monitahoinen investointisopimus, jossa pyrittiin luomaan investoijille lisävapauksia ja suojaa. Eli jos valtio koittaa vaikka kansallista tehtaan, niin tämä sopimus kieltäisi. Ja tämä prosessi kuitenkin johti nollaan, eli kansalaisjärjestöt tätä vastusti. Ja samaan aikaan tuli Aasian finanssikriisi. Eli jos muistetaan 1997-1998, ja sitten sen jälkeen Aasian finanssikriisin jälkeen hyvin nopeasti tuli Latinalaisen Amerikan finanssikriisi 2001. Argentiina talous kaatui sen takia, että Argentiinan peso oli sidottu dollariin. Eli argentiinalaiset pystyivät vaihtamaan siihen asti, kun se oli sidottu, pesoja yhden suhteessa yhteen dollareihin. Ja tämä vähensi Argentiinan valtionvarallisuutta hyvin paljon, koska itse asiassa peson hinta oli paljon vähemmän. Eli Argentiinassa finanssikriisi oli erittäin valtava ja vakava. Ja tällöin alettiin puhumaan 2001, oli myös 9-11, eli Yhdysvaltain terroristihyökkäykset. Ja silloin alettiin tiukentamaan sääntöjä hieman. Eli puhuttiin terrorismin rahoituksen pysäyttämiseen tähtävistä toimista. Ja myös 2000-luvulla oli kansalaisjärjestöt myös aktiivisempia. 1998 OECD alkoi ensimmäisen kerran puhumaan haitallisista verokäytännöistä. Eli tuli OECD tämän niminen raportti. Ja tekivät ensimmäisen listan veroparatiiseista. Eli veroparatiisikysymys voidaan katsoa, että tuli julkisesti näkyville ja julkisesti keskusteluun vuonna 1998, joka on kuitenkin 30 vuotta sen jälkeen, kun ne luotiin 60-luvulla. Tai jos mennään vielä taaksepäin, 20-luvulla Sveitsi. Tästä yksi syy, minkä takia veroparatiiseihin pureuduttu, on nimenomaan Transparency Internationalin tekemät raportit korruptoinen diktaattorin rahasta. Eli 2000-luvulla ei enää ollut Neuvostoliiton ulkoista pelkoa, niin ei enää tarvinnut pitää diktaattoreita ehkä vallassa, jos puhutaan näin yksiselitteisesti siitä syistä, minkä takia ei enää ollut suhartoa, moputtua Marcosia ja Pinocheita ja kaikkia muita enää vallassa. Ja Pinocheilla löytyi New Yorkilaisesta pankista noin 2 miljardia talletuksia. Eli tämä oli osa syy siihen, minkä takia Chileistä oli hyvin käärmeissä Pinocheen suhteen. Kaikkein suurin roisto taisi olla Marcos Filippiineiltä, jolta löytti 50 miljardia dollaria. Eli jos tätä koittaa suhteuttaa johonkin reaalitaloudelliseen lukuun, tiedättekö paljon Suomen pankeissa on talletuksia? Arvatkaapa. Montako se miljardia tai miljoonaa tai paljonko suomalaisilla on varallisuutta? Koko Suomen kansa, paljonko meillä on varallisuutta? Onko mitä mittasuhdetta? Onko se enemmän 50, 100 vai 200 miljardia, jos otetaan kolme haarukkaa? Kuka minä sanoisi 50 miljardia Suomen varallisuus? Euroja. Mitä se sanoo, kun ei kukaan arvomassa. Suomen varallisuus on noin 250 miljardia euroa. Eli suomalaisten kotitalouksien tallettunut varallisuudet, 250 miljardia euroa. Jos sitä vertaa siihen paljon on ryöstetty veroparatiisien kautta, niin yksi diktaattori, Marcos, on ryöstänyt noin viidesosan siitä, mikä on suomalaisten kotitalouksien varallisuus. Tuli dollareita tai euroja, ehkä yksi kuudennes. Puhutaan aivan valtavista summista. Ja Filippiinit on myös köyhä maa. Eli Filippiinillä, vaikka siellä on nykyaikana noin 80 miljoonaa ihmistä, niin tämä voisi olla noin, no, tämä voi laskea montako tuhatta euroa per henkilö, Marcos ryöstänyt. Puhutaan aivan valtavista rahasummista. Ja näiden rahasummien ryöstäminen ei olisi mitenkään mahdollista ilman finanssijärjestelmää auttavaa infrastruktuuria. Eli jos ei olisi pankkiireja, jotka hyväksyvät tätä rahaa, asianajia, jotka ovat valmiita allekirjoittamaan yhtiöitä kautta trusteja kautta muita säätiöitä, joista rahaa pidetään, ja jos ei olisi
muita instituutioita, jotka rahaa pitäisi, niin se on aivan mahdotonta siirtää näin paljon rahaa. Eli sitä ei voi mitenkään siirtää kultana, timantteina tai muina seteleinä. Se on niin paljon rahaa. Eli korruptiota pitäisi myös tarkastella niin sanotun korruption tarjontapuolen kautta. Eli tietenkin on diktaattori, joka on korruptoitunut. Pitäisi myös tarkastella sitä, että no mikä sen mahdollista, että näin paljon rahaa voi viedä pois kehitysmaasta. Ja se on nimenomaan tämä infrastruktuuri, jossa veroparatiisit on hyvin keskeisessä roolissa. Eli jos veroparatiisi, esimerkiksi Sveitsi, tarjoaa tilaisuuden siihen, että no tuokaapa rahanne, ja täältä teidän rahan, teidän varallisuudesta kenellekään ei kerrota yhtään mitään. Oli sitten sveitsiläinen viranomainen tai ulkomaalainen viranomainen. Ja totta kai se luo tietynlaisen niin kuin herätteen viedä sen rahan sinne Sveitsiin. Vai sen tavallaan sen ymmärtää jokainen, paitsi ehkä kansainväliset viranomaiset ja OECD ja muut. Mutta jokainen meistä ymmärtää aika selvästi sen, että se on tietynlainen ongelma. Ja ongelma tavallaan ainoastaan tuli ilmi siinä, kun alettiin puhumaan YK sisällä korruptiosta. Eli YKssa tehtiin 2005 Convention Against Corruption, puhutaan myös Meridan konventiona, jossa päätettiin, että korruptio on rikos myös toisessa maassa. Eli jos minä suomalaisena vaikka pistän korruptiota Filippiineillä, minä maksan lahjuksia, niin se on myös rikos Suomessa. Aikaisemmin se ei ollut. Eli maailma on ollut täysin hullussa tilanteessa, jossa se, että minä lahjon jotakin toista ihmistä, se ei välttämättä ollenkaan rikos, koska se tapahtui toisessa maassa. Samalla tapaa, jos minä kierrän veroja Caymansaarilla, niin se ei välttämättä ole rikos Sveitsissä, tai se ei välttämättä ole rikos Yhdysvalloissa. Eli se, että koitetaan luoda yhteisiä sääntöjä, on ollut tosi tärkeää 2000-luvulla. Eli korruptiolle saatiin luota yhteiset säännöt. Mutta jos me muistetaan, kuinka paljon korruptio oli laittomasta pääomapaosta, sehän oli ainoastaan 5%. Ja rikollisuuteen on myös puututtu, eli siihen 30% on myös puututtu. Siihen, mihin ei olla vielä puututtu, on tämä kaupallinen laiton pääoman vienti. Eli se, että yritykset siirtohinnoittelee voittojaan tai yritykset siirtävät voittoja veroparatiiseihin. Niin tämä on se, mihin pitäisi seuraavaksi puuttua. Ja sen toi vasta esille Enron-skandaali 2001. Jos muistetaan, mitä Enronin teki, iso yhdysvaltainen öljyfirma, joka yhtenä päivänä kaatui vain sen takia, että se oli piilottanut lainojansa ja velkojansa Caymansaarille. Se oli noin 500 eri yhtiötä, johon tämä yritys piilotteli velkojansa. Kuka me ollaan? Tässä tuodaan kansalaisjärjestön pieni historia. Eli meidän rooli Tax Justice Networkin on tuoda näitä asioita esille. Ja koska OECD, IMF ja Maailmanpankki eivät tuottaneet niin kuin, luotettavia tutkimusta tästä asiasta, niin 2005 Tax Justice Network arvioi, että 11,5 biljoonaa, eli tämmöistä miljoonaa, eli noin Yhdysvaltain bruttokansantuotteen verran, eli sen verran rahaa, mitä Yhdysvallat joka vuosi tuottaa omalla taloudellisella toiminnallaan, on sen verran rahaa parkkeerattu veroparatiiseihin. Ja sen vuotuiset menetykset maailmanlaajuisesti on $255 miljardia. Niin tämä on suunnilleen sen suomalaisten nettovelallisuuden verran. Tämä on dollari, se on euroa, mutta joka tapauksessa suunnilleen sen verran menetetään verotuloja. Muistetaan, että nykyään kuitenkin EU-tasolla velkakriisi. Eli jos edes osa näistä rahoista voitaisiin tuoda takaisin kansallisvaltioiden verotuksen piiriin, niin tämä velkakriisi olisi paljon pienempi. Tämä oli 2005, sen jälkeen tämä on lisääntynyt. Toinen, mikä me tehtiin Tax Justice Networkissa, oli me listattiin veroparatiisit. Niitä oli ensimmäinen itsenäinen listaus siitä, mikä on meidän käsitys veroparatiisista, mikä on veroparatiisi ja mikä ei ole. Eli oli hyvin paljon niin kuin epäselvyyttä siitä, mikä oli edes veroparatiisi, koska veroparatiisin määritelmä ei ole ihan selkeä. Itse asiassa se on oikeastaan aika huono määritelmä. Ja sen takia OECD käyttää veroparatiisin määritelmää, pitäen sitä alueena, jossa ulkopuolisille tekijöille annetaan alhaisempi veroprosentti. Eli yleensä puhutaan siitä, että Caymansaarilla, jossa on siellä asukas, niin sä saatat maksaa pientä yritysveroa, vaikka 5%. Silloin kun sä olet ulkomaalainen ja voit rekisteröityä ulkomaisena yhtiönä, niin silloin se on nolla. Eli luodaan eri verojärjestelmä ulkomaisille sijoittajille kuin paikallisille. Meidän toinen tämä on yhteistyöhaluton alue, eli non-cooperative jurisdiction englanniksi. Eli on semmoinen alue, joka ei noudata kansainvälisiä sopimuksia verojen suhteen. Eli tämä tuli silloin, kun ruvettiin puhumaan terroristirahoituksesta, ruvettiin puhumaan rahanpesusta, ja luotiin tällainen lista, eli FATF, joka on IMF:n alainen
yhteistyöelin rahanpesun välttämiseksi teki listan tällaisista alueista. Ja silloin katsottiin, että kuka ei ole allekirjoittanut korruptiosopimuksia, kuka ei ole allekirjoittanut rahanpesua estäviä sopimuksia tai muita kansainvälisiä sopimuksia. Meidän määritelmä on finanssisalaisuusalue, eli alue tai maa, joka luo sääntöjä, jotka haivat muiden maiden kykyä kerätä veroja, sitä puuttuu toki minne säällä. Anteeksi. Ja tämä määritelmä on hieman poliittisempi määritelmä, koska tässä puhutaan sekä salaisuuteen, eli se, että Sveitsi pystyy salamaan varojansa, joka aikaisemmat eivät puuttuneet salaisuuskäytäntöön ollenkaan. Ja toiseksi puhutaan siihen, että mikä on suvereenisen valtion rooli puuttua muiden valtioiden asioihin. Eli saako Caymansaaret loppujen lopuksi määrittää, mitenkä Suomessa myös kerätään veroja, koska näinhän se käytännössä käy. Jos Caymansaaret muuttaa verojaan, suomalaiset voivat laittaa rahoja Caymansaarille, koska on pääoman vapaa liikkuvuus, niin Caymansaaret tavallaan luovat globaaleja sääntöjä. Ja ne ovat epädemokraattisia, koska me ei ole päästy niistä päättämään. Eli me halutaan puuttua tähän. Tämä on pieni kartta vaan veroparatiiseista. Monille tämä on tämmöinen tietynlainen aarrekartta. Täältä löytyy hyvin mielenkiintoisia voitontekomahdollisuuksia. Meille tämä on tämmöinen korruptiokartta, eli mistä se likainen raha pesii. Ja tässä Euroopassa on hyvin monta veroparatiisia. Usein ajatellaan, että veroparatiisit olisi Karibialla pieniä saaria. Se on myös niin, mutta myös Luxemburg, Kypros, Gibraltar, London City, Belgia. Belgiassa on esimerkiksi pankkisalaisuus, sitä moni ei tiedä. Unkarissa oli pankkisalaisuus, tämä on vanhempi kartta, se on poistunut, mutta se oli pieni pankkisalaisuus, se oli Unkarissa myös jäänyt Itävalta-Unkarin imperiumin ajalta sinne lainsäädäntöön, ja nykyään edelleen Itävalta on veroparatiisi. Eli siellä myös ukrainalaiset, venäläiset ja kaikki muut voivat pitää likaista rahansa. Ja toinen iso keskittymä edelleen on Karibialla, mutta hyvin moni Karibian veroparatiisista on itse asiassa Britannian alusmaa. Eli jos tätä katsoo britannialaisena tapauksena, tätä koko tapausta, niin hyvin moni on joko Commonwealth-maa, eli kuuluu Britannian kansanliittoon, eli on entinen Britannian alusmaa, joka päättää edelleen olla osa tätä Britannian yhteistyöelintä, tai sitten on aivan Britannian nykyinen merentakainen alue tai kruununalainen alue. Niin Britanniassa hyvin outoja alueita, koska osa niistä ei edes perustu parlamentarismiin, vaan osa on Britannian kruunun antamia erityisoikeuksia päättää autonomisesti asioista. Ja näitä on nimenomaan Jersey, Guernsey ja Mansaaret. Eli näiden rooli on hyvin erilainen, eli he saavat päättää vielä enemmän asioista. Näitä on aika monta, on noin parikymmentä. Hollannin alusmaat on myös veroparatiiseja, pääasiallisesti, eli Hollannin Antillit, Curaçao, Aruba, näin edespäin. Ranskan alusmaat eivät ole, paitsi jos katsotaan Monacoa Ranskan alusmaana. Koska Monacohan tavallaan Ranska suojelee sekä turvallisuuspoliittisesti, ulkopoliittisesti ja näin edespäin. Ja ne käyttää Ranska, aikaisemmin käytti Ranskan frangia, nykyään käyttävät euroa Ranskan keskuspankin palvelun alaisuudessa. Eli Monacohan tavallaan on hyvin pitkälle ranskalainen alue. Samalla tavalla Andorra, eli pieni vuoristomaa, mutta on Ranska. Presidentti on Andorran toinen valtion päämies Urgelin piispan kanssa. Eli se on pieni katalainen piispa, joka on toinen valtion päämies. Eli tämä on Andorra. Ja Ranskalla on myös pieni entinen Ruotsin Karibian alue nimeltä Sant Bart, jonka pääkaupunki on Gustavia. Ja tämä on veroparatiisi, koska se ei ole ensimmäistäkään tuloveroa. Eli Ruotsilla oli pieni Karibian alue vuonna 1 ja 2. Eli voidaan puhua veroparatiisiongelmasta myös kolonisaation jälkeisenä ongelmana. Eli oli paljon pieniä alueita, jotka sai tietynlaisen autonomian ja sitä hyväksi käyttäen perustivat veroparatiiseja aikana, jolloin pääoman liikkeet vapautettiin. Mä haluaisin tuoda tämän Intian esimerkin, koska tämä on yksi parhaimmista. Intiasta on palannut noin 462 miljardia Yhdysvaltain dollaria, eli noin tuplat, mitä suomalaiset omistaa pankeissa, talletuksia. Ja tästä voidaan sanoa, että laiton pääoma tuottaa köyhyyttä Intiassa. Ja pääoman liikkeiden sääntely purettiin 1991 vasta, eli Intia aika myöhään purki pääoman liikkeiden sääntely. Mutta mitkä ovat Intian suurimmat investoijat? No, pieni Mauritiuksen saari Tansanian ulkopuolella on suurin investointilähde Intiaan, 43%. Syy on siinä, että Mauritius kolonialismin aikana oli osa ensin Ranskaa, sen jälkeen osa Britanniaa, mä en tiedä, joku sota tai joku pieni diili. Ja sinne muutti hyvin paljon intialaisia liikemiehiä, silloin kun oli vapaa liikkuvuus ihmisillä jossakin mittakaavassa ainakin.
kolonialismin aikana, niin siellä on intialainen väestö, joka asuu ja käy kauppaa, on sokeriviljelmiä ja muita. Ja sinne kehittyi pankkisektori, kun Mauritius itsenäistyi 60-luvulla. Ja nämä intialaiset ovat tietenkin neuvotelleet hyvin tehokkaat verosopimukset Mauritiuksen kanssa. Ja Mauritius on intialaisen pääomapaan ykköskohde. Eli siellä on pankeissa en tiedä montako miljardia, koska niistä kukaan ei pidä kirjaa. Mutta jos se on suurin investoija Intiaan, herää kysymys, mitä se raha on, minkä takia se on Mauritiukselle ensinnäkin ja mitä, ketä nämä ihmiset ovat. Eli täysin mahdotonta tietää. Singapore myös veroparatiisi, 9% Intian investoinneista. Ja Yhdysvallat olettaisin, että se pitäisi olla ensimmäisenä suurin investoija. Puhutaan kuitenkin, että IBM investoi valtavia puhelinkeskuksia Intiaa, Nokia investoi valtavasti Intiaa, niin pitäisi olla Euroopan maat vähän korkeammalla, mutta itse asiassa USA vasta kolmantena. Ja sieltä löytyy Kypros vielä veroparatiisina top 10. Eli voidaan puhua semmoista ilmiöstä kuin roundtripping, eli raha lähtee ulos, sitten se peittää omistussuhteensa, raha muuttuu ulkomaiseksi rahaksi, sitten se tulee takaisin. Ja tullessaan takaisin, raha, joka oli alun pitäen lähtenyt maasta, tulee takaisin, kutsutaan ulkomaiseksi investoinneiksi. Ja mikä vielä lisää tähän merkittävyyttä on se, että usein Intia vielä antaa verohelpotuksia, kun ulkomainen investointi tulee maahan ja investoi tiettyihin sektoreihin. Eli ne eivät välttämättä maksaa verojakaan tämän lisäksi, jos ei investoi vaikka softa tai jollekin muille aloille. Eli tullaanpas näihin ratkaisuihin, minun piti puhua vähän ratkaisuistakin. Eli kirjanpitosäännöt tehdään IASB-nimisessä järjestössä, International Accounting Standards Board, niminen järjestö. Ja tämä kirjanpitosääntöjen laatiminen on meidän mielestä, meidän arvion mukaan, hyvin salaista. Eli kirjanpitosäännöt kerrotaan ehkä konsernin toiminnasta jotakin, eli paljonko katsotaan Nokian tai jonkun muun Shellin tai muun suuryrityksen toimia, voidaan nähdä, että näin paljon tehtyä liikevaihtoa, näin paljon tehtiin voittoa, ja kertovat, kuinka paljon oli voitto ennen veroja, sitten kerrotaan, mitä veroja tuli maksettua, kerrotaan aika monta asiaa. Mutta mitä me haluttaisiin tietää, on se, kuinka paljon Shell tai Nokia tai joku muu teki voittoa Intiassa, teki voittoa Bangladesissa, eli kuinka paljon näitä eri operaatioita tapahtui kussakin maassa, missä he operoivat. Ja tätä kautta voitaisiin tarkistella, eli onkohan sille Caymansaarille tehty valtavia voittoja, vaikka siellä on yksi työntekijä. Ja silloin Intian veroviranomaiset voisivat tehdä kysymyksiä, joko suoraan kyseiselle yritykselle tai tämän Caymansaarten viranomaisille. Eli voitaisiin koittaa edes vaihtaa verotietoja, voitaisiin koittaa pureutua virkamiestasolla tähän ongelmaan. Eli tätä informaatiota nykyään ei ole saatavilla, koska yritysten kirjanpito menetelmät on ainoastaan suunnattu osakkeiden omistajien hyödyksi. Eli ei katsota, että näitä pitäisi tehdä helpoiksi myös veroviranomaisille näitä kirjanpitoja. Eli me haluttaisiin tietää omistussuhteet, eli usein ei edes tiedetä. Enronin tapauksessa ne 500 Caymansaarilaista yritystä, joita Enron omisti, kovinkaan moni ei tiennyt, että oli edes Enronin omistuksessa. Niillä saattaa olla aivan muu nimi, koska Caymansaarilla omistussuhteet ovat salaisia, eli yhtiön ei tarvitse ilmoittaa, kuka omistaa tämän yhtiön, niin sitä ei tule koskaan tietoon, ellei Enron ilmoittaisi vuosikatsauksessaan, että tämä yhtiö kuuluu meille. Tai ellei ilmoita Yhdysvaltain pörssiviranomaisille, joka on velvoitus ilmoittaa, mitä yhtiötä he omistavat eri maissa. Eli näitä sääntöjä pitäisi lisätä. Eli me haluttaisiin, että kaikki operaatiot kerrottaisiin maakohtaisesti. Ja tämä sääntö on nyt menossa lakiin, eli me ollaan tehty pieni voitto tässä loppauksessa. Eli Dodd-Frank-niminen laki Yhdysvalloissa velvoittaa kaivannaisyhtiöt, eli puhutaan ainoastaan öljy- ja kaivosyhtiöistä, raportoimaan maksamistaan, valtiolle maksamistaan toimista. Eli he raportoivat sen, kuinka paljon he maksavat veroja tai muita maksuja valtiolle. Eli kaikki royaltit vaikka eivät ole veroja. Eli ne, mitä maksetaan kaivostoiminnasta, ei välttämättä ole kaikki veroja. Niin nekin pitäisi kertoa. Tämä on niin kuin suppeampi maakohtainen raportointi. Me haluttaisiin paljon laajempi. EU:ssa on suunnitteilla myös direktiivi, jossa maakohtainen kirjanpito tulisi pakolliseksi EU:ssa kauppaa käyville yhtiöille. Toinen on automaattinen tiedonvaihto. Nykyään, jos Suomen viranomainen haluaa tietää vaikka joko suomalaisen yksityishenkilön varallisuudesta Sveitsissä, niin pitäisi tehdä tiedonvaihtopyyntö veroviranomaisen täältä veroviranomaisen Sveitsiin. Tämä on lähestulkoon mahdotonta nykyisen lainsäädännön puitteissa,
koska pitäisi tietää suunnilleen se pankki, missä tällä suomalaisilla olisi varoja, pitäisi tietää suunnilleen paljonko sillä on niitä varoja, pitäisi olla aika niin yksi seikkaperäinen, mutta kumminkin on kyse pankkisalaisuuden omasta maasta. Eli miten Suomen veroviranomainen voi tietää asiasta, joka on periaatteessa niin kuin salaista. Eli ainoastaan rikollistapauksissa tai joissakin kaikkein törkeimmissä tapauksissa näitä saattaa tulla esille. Eli hyvin harvoin tehdään tiedonvaihtopyyntöjä. Eli OECD:llä on tiedonvaihtosopimus, joka nimi on TIEA, Tax Information Exchange Agreement. Näiden puitteissa voidaan pyytää tietoja, jos oletetaan, että tämä tieto on englanniksi foreseeably relevant, eli jos tämä jotenkin katsotaan relevantiksi. No, tietysti lakiasiantuntija rupeaa väittelemään, että mikä nyt on relevanttia, mikä ei ole relevanttia, ja mikä nyt katsotaan tärkeäksi, mikä ei katsota tärkeäksi tiedoksi. Mutta joka tapauksessa hyvin vähän näitä tiedonvaihtoja tehdään, ja Suomi on viime vuosina muiden Pohjoismaiden kanssa allekirjoittanut muistaakseni 23 verotietojen vaihtosopimusta 2009 jälkeen, jolloin Lontoon G20-kokous päätti, että verotietojen vaihdosta pitäisi tehdä kansainvälinen standardi, jossa hieman alennettiin sitä sanaa, jolle tietoja sai vaihtaa. Aikaisemmin se oli ainoastaan relevanttia tai muuta tärkeää informaatiota, nyt se on tällainen niin kuin todennäköisesti relevanttia informaatiota, niin vähän on alennettu sitä kynnystä. Edelleen hyvin vähän tehdään tiedonvaihtopyyntöjä. Eli tämä oli hieman liian korkea kynnys. Me haluttaisiin automaattinen. Automaattinen tarkoittaa sitä, että Sveitsin viranomaisilla oli automaattinen velvollisuus vuoden lopussa kertoa, ketkä Suomen kansalaiset tai verovelvolliset niin kuin omaavat tilejä täällä. Ja Suomi voisi kertoa, että tässä on tämmöinen lista meidän verovelvollisista, no löytyykö tämmöisiä henkilöitä tilejä täällä. Tämä olisi erittäin helppo tapa hoitaa asia. EU:ssa on direktiivi, nimeltään säästödirektiivi, jossa yksityisiä pankkitilejä jo tarkastellaan tämän puitteissa. Tietenkin EU:ssa tiedonvaihto on helpompaa, koska me tehdään yhteistyötä ja monella muullakin alalla. Niin minkä takia me tehdään veroyhteistyötä? Tuntuu täysin loogiselta. Eli jos me käydään yhteistyötä vaikka ulkopolitiikassa, turvallisuuspolitiikassa osittain, käydään yhteistyötä kauppapolitiikassa ja kehitysyhteistyöpolitiikassa, niin minkä takia me tehdään yhteistä veropolitiikkaa? No, se syy löytyy siitä aikaisemmasta kartasta. Eli Euroopan keskellä on valtavia veroparatiiseja, kuten Luxemburgi, ja pienempi veroparatiisia, kuten Jersey, Monaco, Liechtenstein ja näin edespäin, jossa on paljon pääomaa kiinni. He ovat myös EU:n jäseniä, koska he ovat EU:n jäseniä, veroista päätetään yksimielisesti EU:ssa. Eli jos Luxemburg päättää sanoa ei, niin silloin tätä ei tapahdu, koska verotus ei ole määräenemmistöllä, vaan konsensuksella päätettävä asia. Ja sen takia EU:ssakaan verotietojen vaihto ei toimi. Eli aivan valtavasti on vaikka kreikkalaista pääomaa Sveitsissä, Luxemburgissa ja muualla, jota Kreikka nyt voisi verottaa mielellään, koska Kreikassa on valtava finanssikriisi, valtava valtion velkakriisi. Ja, mutta jos sitä pääoma ei voida verottaa, niin sehän ei tietenkään tule Kreikan valtion kassaan. Eli on valtava pääoman pako-ongelma myös Euroopan sisällä. Ja vuonna 2009 tämän G20-kokouksen jälkeen tehtiin veroparatiisin lista, ja silloin vaatimuksena oli tehdä 12 verotietojen vaihtosopimusta. No, se on helppo tehdä. Eli Suomikin teki hyvin monta näitä sopimuksia, joten Suomi teki noin 5-6 näitä lisää. Aikaisemmat sopimukset uudistettiin. Ja monet maat, jotka silloin lisättiin veroparatiiseiksi 2009, ovat nyt päässeet listata pois. Eli käytännössä OECD:n mukaan veroparatiisiongelma lähes ulkoon poistettu, koska mikään maa ei enää ole sen OECD:n määritelmän mukainen yhteistyöhaluton erillisalue tai alue. Eli nyt kaikki ovat yhteistyöhaluisia, kaikki allekirjoitat korruptiosopimukset ja allekirjoitat OECD-verosopimukset. No, meidän mielestä ongelma edelleenkin siellä, koska veroja on edelleen vaikea kerätä. Ja OECD on tällä hetkellä prosessi, jossa tehdään verrannaisarvioita. No, tässä on tämmöinen toinen asia, joka mä haluaisin tuoda esille, että empiirinen aineisto osoittaa, että tuloerojen vähentäminen verojen, ja on silloin jotain englantiakin välissä, niin, eli periaatteessa tuloerojen vähentäminen on parempi mekanismi vähentää köyhyyttä kuin pelkkä talouskasvu. Tämä on Maailman terveysjärjestön yksi raportti. Ja meidän mielestä siis se, että puututaan verotuksella myös kehitysmaiden räikeisiin tuloeroihin, olisi erittäin hyvä tapa vähentää köyhyyttä. Eli ei pelkkä talouskasvu paranna köyhyysongelmaa, vaan siihen tarvitaan myös veroja. Ja veroja pitäisi myös katsoa monella eri tavalla. Eli pitäisi katsoa verojen, jos Suomessa puhutaan paljon valmisteveroista, niin tupakka, alkoholi, makeisveroista, niin nämä on myös hyviä veroja monissa kehitysmaissa, koska myös tupakointi on myös ongelma vaikka Kiinassa, mutta Kiinassa tupakka askel aika halpa.
niin ehkä näillä voitaisiin myös kerätä lisää veroja kehitysmaissa. Eli tavallaan veroista voidaan puhua monella eri tavalla. Sen takia me koitetaan laajentaa myös verokeskustelua, kansalaiskeskustelua. Verot on myös hyvä tapa listata läpinäkyvyyttä. Suomessa tiedetään lokakuussa tulee sellainen lista, jossa katsotaan kuinka paljon kaikki on maksanut veroja. Arvokkaas kuinka moni maa maailmassa julkaisee tämmöisen listan. 3 Pohjoismaat. Eli ainoastaan Pohjoismaissa verotiedot on julkisia. Ja Suomessa tämä koskee pääoma- ja tuloveroja. Eli henkilöverotus on julkinen asia. Tämä olisi yksi tapa luoda läpinäkyvyyttä. Jos vaikka Kreikassa tai Italiassa olisi verotiedot julkisia, niin arvaa mitä ne haloo siellä nousisi, kun nähtäisiin kuinka paljon Berlusconi maksanut tai maksamatta jättänyt veroja. Tai jotkut muut äveriät ihmiset. Eli Italiassa vaikka veroviranomaiset on koittaneet käyttää tai muita indikaattoreita, kuten se, montako Ferraria tai kyseinen ihminen omistaa. Ja sitten katsoo, mitä verotietoja tällä henkilöllä oli. Paljonko se tuli maksettua veroa? Jaha, omisat Ferrarin, maksoit noin 200 euroa veroja. Ehkä tässä on jotain pientä niin kuin tapahtunut ja sen jälkeen tehdään verotarkastus. Ja se on ihan laissa. Ranskassa myös on samanlainen laki, eli jos katsotaan, että sulla on iso talo, maksat hyvin vähän veroja, niin kyseenalaistetaan se, että no, miten sä olet hankkinut tämän talon. Eli voidaan kysyä kysymyksiä tiettyjen niin kuin omistussuhteiden perusteella. Mutta se, että nämä olisivat läpinäkyvimpiä verotukset niin kuin alun pitäen, helpottaisi hyvin paljon verotusta. Muutamia finanssikriisiin liittyviä aiheita, ja kun puhutaan tästä, niin tietenkin veroparatiiseihin piilotetut varat on sekä lisännyt riskejä yritystoiminnassa, pankkitoiminnassa, sijoitustoiminnassa. Eli ei tiedetä, kuka omistaa mitä. Aikamoinen ongelma. Mietin, jos sä oot sijoittaja. Sä haluat vaikka sijoittaa Nokia. Jos sä et tiedä, paljonko Nokialla on varallisuutta, onhan se aika ongelmaista sijoittaa yhtiön, kun varallisuutta ei tiedetä. Ja nyt käydään ihan perusasioita läpi. No, maailmassa on monta yhtiötä, joiden varallisuutta me ei tiedetä, koska ei voida tietää, paljonko niillä on varallisuutta veroparatiiseista. Varsinkin yhdysvaltalaisilla yhtiöillä on hyvin paljon varallisuutta veroparatiiseissa, koska Yhdysvaltojen yritysvero on 35%. Eli he pitävät varallisuuden veroparatiisissa niin pitkään, kunnes heidän on aivan pakko tuoda se takaisin Yhdysvaltoihin ja maksaa osinkoja. Eli hyvin usein nämä liittyy veroasioita liittyy kansainvälisiin investointeihin. Yksi mielestäni mielenkiintoinen, miten nämä luottoluokitusyhtiöt tulivat kuvioon. Eli ollaan paljon puhuttu siitä, että Suomella on vielä 3 A:ta luottoluokitus, mutta Kreikalla taisi mennä niin kuin 3 C:ksi tai paljon huonommaksi. Ja nämä tuli ainoastaan 70-luvulla kehiin. Eli 70-luvulla oli yritysskandaaleita ja silloin katsottiin, että pitää olla luottoluokitusyhtiö, joka pystyisi jotenkin paremmin käymään läpi näitä kirjoja ja katsomaan, että kuka omistaa mitä. Mutta nyt ollaan havaittu, että edes nämä luottoluokittajat ei pysty katsomaan tarpeeksi tarkkaan, koska hehän saavat mennä yrityksen sisälle ja pyytää erikoiskirjanpitoa silloin, kun tarkastellaan luottoluokituksia. Mutta edes he eivät löydä tarpeeksi näitä asioita nykyään. Jos puhutaan näistä finanssikriisistä, niin kukas keksi semmoisen kuin credit default swap, eli semmoinen finanssiderivatiivi johdannaisista, eli semmoinen luotto, semmoinen tuote, jolla myytiin luottoriski. Eli se asuntoluottojen kaatumisriski myytiin jollekin toiselle. Eli kukas keksi semmoisen? No se oli pieni pankkiriliike, itse asiassa aika isokin, nimeltä J.P. Morgan Yhdysvalloissa. Mutta tämän finanssikriisin takana oli se, että ei tiedetty kuinka todennäköistä systeemin laajuinen kriisi on tapahtuakseen. Eli oletettiin, että riski on hyvin pieni, että kaikki asuntolainojen otteet niin kuin olisivat samaan aikaan luottovaikeuksissa. No, kävikin niin, että 2008 hyvin moni asuntolainen otti Yhdysvalloissa oli samaan aikaan luottovaikeuksissa. Ja silloin korttipakka kaatui. Eli näihin kaikkiin liittyy myös veroparatiiseja. Eli hyvin monta kertaa näitä tuotteita, johdannaistuotteita myytiin veroparatiisiyhtiöiden kautta. Ja silloin ei tiedetty, kuka omistaa mitä. Mutta jos Caymansaaret ei ole tämän tietyn yhteistyöelimen jäsen, niin silloinhan niitä sääntöjä ei ole olemassa Caymansaarilla. Ja siellä sai antaa moni satakertaisia lainoja omaan pääomaan verrattuna. Niin mulla voi olla vaikka 10, mutta mä saan pankista 2 miljoonan laina. Ja mä sillä pystyn tekemään riskisijoituksia. Eli tää oli yksi toimintamalli, jota käytettiin. Riskiluokittajat, eli eivät silloin tiedä, paljonko yrityksillä on piilotettuja varoja. Jos läpinäkyvyyttä olisi ollut, niin ehkä oltaisiin vältetty koko finanssikriisi. Eli tää on näitä syy-seuraussuhteita, joita me ollaan tarkasteltu.
Mä oon noin puhunut tunnin, mutta mulla olisi ollut vielä muutama dia kehitysmaiden verrannollisuussuhteessa siitä, kuinka paljon tietyt maat, jotka kerää enemmän veroja, on vähentänyt köyhyyttä. Mä voisin tietenkin nyt ottaa pienen läjän kysymyksiä, tai sitten mä teen näin jälkeen. Mites Marissa, mitä sä tehdään? Laitanko mä muutaman vielä? Jos tässä vaiheessa ihmisillä on kysymyksiä, niin, niin joo. Riippuu tietysti. Joo. Mulle ei niin täytyy sanoa, että vielä vaivaa toi banaanin noni rahtaaminen. Et se niin kun, täytyy myöntää, että ei vaan niin kun tajua, mutta sehän kannattaa okay, poittaa. Avataan se. Että nämä on sellaisia niin kysymyksiä. Että, no, avataan se toi. Miten se nyt taas niin siis? Joo. Tämä koko niin jutun juoni oli. Okei. Okay. Tiivis. Joo. No tämä jutun juoni on se, että meillä on kolme isoa banaaniyhtiötä. Joo. Niiden sisäinen kauppa on aivan valtava. Eli Del Monte käy kauppaa omien yhtiöidensä kautta. Nicaraguan vero, eli tässä maassa, jossa on silloin tuotantokustannuksia, vaikka 30%. Britannian vero, jossa se myyntäbanaani on 30%. Normaalistihan banaani pitäisi mennä, tai sehän ihan fyysisesti menee suoraan laivalla, niille supermarketteja se myydään siellä. Jos se ei tekisi näitä veroparatiisietappeja, niin yhtiön kokonaisverotus olisi paljon korkeampi kuin se, että se luo lisäarvoa niillä välietapeilla. Eli tämä on fiktiivistä lisäarvoa jossain mielessä. Eli eihän se nyt oikeasti maksa 90% se jonkun tuotantoverkoston käyttö. Eihän se brändi nyt oikeasti voi maksaa 10% tai 5% siinä. Vaan nämä on yhtiöiden sisäistä kauppaa, jota hinnoitellaan joko yläkanttiin tai alakanttiin, ja sitä kautta vähennetään tuottajamaassa tai kuluttajamaassa tapahtuvia veroja. Eli onhan sillä panelilla oikeasti se brändi, onhan siellä se pikku tarra. Mutta oikeastaan, ostaako se kuluttaja sen banaanisen tarran kautta, eli luotetaanko kuluttajana enemmän Del Monte vai Chiquita? Mä luulen, että ei. Se on aika samanlainen tuote. Jos mennään lenkkareihin, me voidaan sanoa, että lenkkareissa se tarra voi olla vähän tärkeämpi, koska kuluttaja saattaa luottaa Adidakseen enemmän kuin Nikeen. Tai sillä voi olla joku tietynlainen mielikuva toisesta tai toisesta. Banaani on siitä hyvä esimerkki, että sillä brändillä ei oikeastaan mitään merkitystä kuluttajavalinnoissa. Tämä voidaan tutkia ja tarkastella, voidaan tehdä kysymyksiä. Mä oletan, että sillä ei ole hirveästi merkitystä. Nykyään, jos on reilun kaupan brändi, niin sillä saattaa olla positiivinen merkitys. Eli joku haluaa ostaa reilun kaupan banaani, vaikka se on vähän kalliimpi. Eli se on fiktiivinen se brändin arvo. Eli se on hieman yläkanttiin laitettu, koska Irlannissa brändi tuotoista saatava voitto on alhaisempi verotusaste kuin näissä tuottaja- tai kuluttajamaissa. Eli tässä on kaiken näköisiä palveluita, jotka tapahtuu. Niin osa näistä on täysin olennaisia palveluita. Eli usein nämä laivat vakuutetaan, kun ne menee meren yli. Eli siinä on jonkinnäköinen vahinkovakuutus tai ylipäätänsä jonkinnäköinen muu vakuutus. Tai, mutta ehkä se ei ole 4%. Eli ehkä se laivan vakuutus ei ole ihan noin paljon. Ja silloin kun se on Mansaarilla, niin siellä ei ole yritysveroja ollenkaan. Eli Del Monte tekee valtavia voittoja Mansaarilla, Irlannissa ja näissä muissa välietapeissa, jossa on verotus nolla, ja se tekee vähän vähemmän voittoja tässä tuotto- ja kuluttajamaissa, jossa mun mielestä arvo lisätään tuottajamaassa pääasiallisesti ja sekä kuluttajamaassa, koska siellä jotain hyvää tuotetaan, jotakin tärkeää tuotetaan. Eli se banaani kasvaa, saa vettä, se on työvoimaa, ja sitten toisella kuluttaja nauttii sen banaanin kuluttajamaassa. Mä ymmärrän, että vähän ensimmäisen kerran, kun mäkin näin, mä mietin, että mitä hittoa tässä tapahtuu. Että minkäs takia tämä banaani tässä reissaa monta kertaa. Mutta ainoastaan, kun sä rupeat ajattelemaan sen yrityksen sisäisiä valintoja, niin minkä takia se yritys tekee näin, niin mikä on se yrityksen päämäärä. Yritys koittaa maksimoida voittoja. Nykyaikana yritys maksimoi voittoa myös verotuksen kautta. Yritys ajattelee veroja kustannuksena, eikä velvollisuutena, niin kuin sen pitäisi. Jos ajattelee yrityksen motivaatioiden kautta, niin sitten ehkä avautuu tämä koko vyyhti enemmän. Niin minkä takia yritys tekee tällaista kauppaa. Hyvin moni muukin suuri yritys tekee vastaavia. Eli yksi iso panimo, etelä-afrikkalainen panimo SAB Miller, esimerkiksi osti. Yrityshän vaikka panimo jossakin Afrikan maassa, vaikka Keniassa on panimo.
niin se saattaa tarvita sisäisen luoton, että se panimo voidaan rakentaa. Eli se hankkii varallisuutta, pääomaa jostakin toisesta osasta samaa yhtiötä. Koska se itse panimo ei tuota tarpeeksi voittoja, että se voi rakentaa toisen pullottoman vaikka. Niin silloin sä saat yhtiön toisesta kohdasta lainaa, mutta jos se lainan korko on 3 kertaa markkinakorkon kokoinen, niin silloinhan se tavallaan tekee sisäistä tappiota siinä panimossa, johon se sai liian korkeita lainaa. Mutta silloin kun ne voitot viedään takaisin veroparatiisi Mauritiukseen, ja siellä onkin enää 0 yritysvero, jos on ulkomainen voitto, niin silloinhan koko yrityskonsernina vähentää kokonaisverotusastettansa. Eli yritykset pelaa eri maiden, eri alueiden verosääntöjä omaksi edukseen. Tämä on tavallaan se moraali siinä. Mitä ne veroparatiisin maat sitä hyötyy, jos kerran saa 0% tavallaan, niin ei saa itsekään veroa? Joo, no se on hyvä kysymys. Eli mitä siitä saa hyötyä veroparatiisina? Veroparatiisit puhuu siitä, että no me luodaan työpaikkoja. Eli se luo tietyn määrän asianajajille, sihteereille, pikkupankeille, jotakin tekemistä, kun ne tekee niitä yrityssopimuksia. Usein veroparatiisissa on isoja leimaveroja, eli kun perustaa yrityksen, kun lopettaa yrityksen tai kun siirtää varallisuutta yhdeltä toiselle, täytyy maksaa pieni leimavero. Eli se ei ole sama kuin yritysvero, mutta siinä kumminkin luodaan jonkin verran verotuloja tekemällä leimaveroja. Veroparatiisit usein perii eri veroja ulkomaisilta kuin kotimaisilta niin kuin yhtiöiltä. Eli Caymansaarilla vaikka Caymansaarilainen yhtiö saattaa maksaa 20% yritysveroa ja sitten samaan aikaan ulkomainen yhtiö maksaa 0. Ja sillä tulee jonkin verran tuloja. Samaan aikaan veroparatiisit koittaa houkutella miljardöörejä asumaan sinne sanomalla, no tulkaa tänne, niin maksatte 5% veroja. No, jos sulla on niin kuin 10 miljardia omaisuutta ja vaikka pari milliä tuottoja vuodesta, niin sitten tulee jonkin verran. Usein veroparatiiseissa asuu hyvin vähän ihmisiä. Caymansaarilla 80 000, Jerseyssä 100 000, Luxemburgissa taitaa olla 250 000, Liechtensteinissa 50 000. Niin näillä pienillä kertatuotoilla saadaan tarpeeksi rahaa, että valtio pyörii. Itse asiassa Caymansaari on aika rikas valtio keskellä, köyhää Karibian aluetta. Eli se tuottaa hyvin heille, mutta he tuottavat harmia muille. Eli tämmöinen tietynlainen veroparatiisien ABC, eli miten kehitetään onnistunut veroparatiisi johtaa. Siis tehdään yksittäiskertaisia maksuja, joilla saadaan tarpeeksi tuloja. Nyt mä palaan vielä tuohon Suomen kontekstista ja mehiläiskysymyksessä. Niin siis tarkoittaa se yhtiön sisäinen kauppa sitä, että tavallaan niin kuin yhtiö sisällään niin kuin käy sitä kauppaa, jolloin se pienentää tavallaan Suomen verokirjanomaisiin siinä päin sitä omaa tuottoaan tai voittoaan, mistä maksetaan veroa. Niin. Eli yhtiön sisäinen kauppa, käydäänkö se sen takia, että se vähentäisi kokonaisverotettavaa tuloa? No, yhtiö käy sisäistä kauppaa monesta syystä. Eli on täysin siis laillista ja täysin legitiimiä, että se samalla yhtiöllä on tytäryhtiö Nicaraguassa, se tuottaa banaaneja ja sitten se saattaa omistaa vaikka yhtiön Briteissä, joka siirtää näitä banaaneja supermarketteihin. Eli saa omistaa tietenkin yhtiötä eri maissa ja se on usein osa tuotantoketjua. Esimerkiksi autotuotteilla on vaikka Intiassa joku komponentti, mistä sitten kootaan se auto sillä kuluttajamaassa, koska usein se, että sulla on ulkomailla koottu auto, siinä on eri verotussuhte tullin takia kuin se, että se auto olisi koottu jossain muualla. Eli kokoaminen tapahtuu vaikka jostain muusta syystä siellä. Mehiläisen tapauksessa Mehiläinen myy sairauspalveluita, terveyspalveluita, etenkin se palveluita Suomessa, mutta se saattaa vaikka ostaa lääkkeitä. Mehiläinen sillä saattaa olla tytäryhtiö Saksassa, jos se ostaa lääkkeitä omissa nimissään ja kauppaa ne sisäisesti ne lääkkeet Suomeen. Täysin laillista. Jos Mehiläinen on kuitenkin päättänyt perustaa Luxemburgiin toisen yhtiön, josta vaikka pitää maksaa liikejohtopalveluita, Suomen Mehiläinen pitää maksaa korkeita liikejohtopalveluita siitä, että se Luxemburgin Mehiläinen tarjoaa sitä yhtiön sisäisesti, niin tätä voisi katsoa vääristävän siirtohinnoittelun tai siirtohinnoittelun hyväksikäyttöön. Mä en ole tutustunut Mehiläisen tapaukseen, joten mä en voi sanoa, mitä tarkalleen Mehiläinen on tehnyt. Ja oikeastaan se tulee vasta esille silloin, kun Mehiläisen jutun käsittely on päättynyt veroviranomaisten suhteen. Ja silloin sitten tulee tavallaan se tieto. Mutta jos tarkastelee, mitä mahdollisuuksia Mehiläisillä ja muilla yrityksillä on käyttää tätä järjestelmää hyväkseen, niin hän on valtavat. Koska Mehiläinen tekee Mehiläinen
konserniraportin, jossa kerrotaan paljonko meidän on tuottanut voittoa, liikevaihtoa ja paljonko se on verotettavaa tuloa. Sen ei tarvitse sanoa paljonko sillä on ollut vaikka voittoa siinä Luxemburgin yhtiössä. Tai paljonko sillä on ollut Saksan yhtiössä mahdollisesti voittoa. Eli koska tämä ei läpinäkyvää, veroviranomaisillakin on hyvin vaikeaa tehdä verotarkastuksia. Ja toisaalta me kansalaisina ei tiedä yhtään mitään, mihin tavallaan varat, jotka tavallaan kuuluu myös verotuloina sitten meille tuotettaviin palveluihin, julkisena palveluina, mihin ne häviää. Eli meilläkin on intressi tietää tästä paljon enemmän. Mutta mehiläinen on siitä mielenkiintoinen tapaus, että se on tullut just äsken mediaan, ja se on aika räikeä tapaus, jos katsoo ihan sitä, mitä on tällä hetkellä mediassa. Meillä olisiko pakko sanoa, omat työnantajani Valtion Rautatiet niin käyttää meiläisen palveluja. Mun mielestä se irvokkuuden multihuipentuma on siinä, että se valtio ostaa niin kuin tolleen mutkan kautta tältä yksityiseltä, joka siirtää sitten ne, niin kuin ne verotulot muualle. Et siinä on semmoinen tupla niin kuin älyttömyys silloin, kun se on valtiollinen taho, joka ostaa palveluja. Niin, eli voisi ajatella, että onko sitten valtion tahon parempi ostaa toiselta valtionyhtiöltä palvelut vai yksityiseltä. Että tavallaan nykyään ollaan menty ehkä osittain pidemmälle yksityistettyihin palveluihin. Ja voi kysyä, että no, onko yksityinen palvelu tehokkaampi kuin julkisesti tuotettu palvelu? Voitetaan moihin näköisiä kysymyksiä tästä. Että tavallaan se verotus ei vastaa tohon kysymykseen vielä. Se on ehkä enemmän vielä arvokysymys, joka on tämän ulkopuolella. Mutta se on aivan selvää, että jos yritys, jota ostetaan palveluita, kiertää samaan aikaan veroja, niin totta kai se vähentää sitä verotuloa, jolla loppujen lopuksi palveluita tuotetaan myös julkisesti. Eli se on täysin nurinkurista. Norja ja Ruotsi. Eli Norjassa on myös julkiset verotiedot, eli siellä saa Suomessa saa meidän verotoimistoja katsoa listaa. Sitten media saa raportoida, kunhan ne tekevät jotain journalismia sen päälle. Eli sitä pelkkää listaa ei saa enää niin veropörssinä julkaista. Ruotsissa oli nettipalvelu, jossa saa vaikka tekstarilla kysyä verotiedot. Nyt se katsoo, että se on hieman liian tunkeilevaa. Eli sitä täytyy myös tehdä, niin kuin käydä sitä veroviranomaisella katsomassa. Mutta, ja Suomessahan aikaisemmin, kun oli varallisuusvero, niin myös varallisuudesta tuli tietoja 2007 asti. Tiedettiin, piti ilmoittaa varallisuutensa, ja sitten pystyttiin tekemään julkinen varallisuustilasto. Ilmoitusta varallisuudesta, ei kuitenkaan veroparatiisin varallisuudesta. Eli tietenkin niihin julkisiin verotietoihin täytyy niitäkin käsitellä pelkkänä niin kuin tietoina, joissa on omat niin kuin haittansa ja omat epäpuhtautensa ja kaikki tämmöiset. Eli siinä ei näy veroparatiisi, tuloja ja varallisuutta suomalaiselta yksityishenkilöltä. Mutta sinänsä hyvä käytäntö ja mielestäni eurokriisin aikana sitä voisi käyttää myös muissa maissa. Ja sitä sillä lailla, me ehdotettiin tätä meidän blogissa Kreikassa ja Italiassa, niin sieltä olisi joku kreikkalainen ministeri sanoi, että tämä on täysin mahdotonta, että me nyt tunkeilaisi. Ja sitten luksemburilainen komissaari sanoi, että tämähän olisi yksityisen suojan vastaista. No, Suomen tämä käytäntö on käynyt EU-tuomioistuimen läpi. Sitten tehtiin joku teki valituksen siitä totta kai. Ja sanottiin, että no ei se ole tunkeilevaa, kunhan sääntö niin kuin, on kaikille sama. Eli EU:ssa ei tavallaan oteta siihen kantaa, onko tämä laillista vai laitonta, vaan EU:ssa se on laillista, kunhan se vaan koskee kaikkia samalla tavalla. Suomessa verovelvollisia. Joo. Mulla mieleen on muista, mikä firma tuli hyvin uusi, missä suomalainen yritysjohtaja tekee, oliko se Kazakstanissa kauppaa, niin sanotaan suoraan, että meidän toimintaan kuulee, että me vaihdetaan niin siellä olevia virkamiehen, koska se kuuluu sen maan toimintakulttuuriin. Sitten on huvittava toi yksi laki, missä nykyään olisi vastuussa se, tämä suomalainen yritys siitä toiminnasta. Mutta se itse asiassa tapahtui tuon lain sopimuksen jälkeen, kun vasta muuta alusta itse uutisen. Minusta hauska käyminen, että haastat oikeuteen tuolla sen pohjalta silleen. Niin sen lehtijutun pohjalta. Eli Kazakstanissa oli korruptiotapaus, josta kertoi lehdissä, ja sitten siitä jäi kiinni. Sen joo. Julkisuuden takia, joo. Tai se ei se ole kiinni, mistä vaan kerran näin me tehdään. Joo. Se on vaan se suoratuttava tämmöinen, että tunnustetaan rikoksen ja se vaan pois sille ja tuon lankaa sen. Niin, eli
siitä huomataan hyvin, että siis kansainvälinen laki, kun se kehittyy, se pystyy pureutumaan ainakin joihinkin ongelmiin. Toisaalta kaikkiin korruptiotapauksiin se ei pure, se korruptio niin kuin yleisesti ottaen pidetään salassa. Jos joku menee puhumaan lehdistöstä, olipas kiva korruptoida kasahtanilaisia julkisia viranomaisia, ja se on nyt täysin maan tapa, ja näin on aina ollut, ja näin aina tulee olemaan. No nyt ainakin yksi laki sanoo, että näin ei pitäisi olla. Eli korruptio, joka myönnetään Suomessa, on myös rikos Suomessa, vaikka se ei tapahtunut Suomessa. Eli aikaisemminhan se ei ollut rikos puhua näin lehdistössä. Eli tämä on hyvä kehitys. Niin, mutta vaikka kukaan ei sitä siinäkin ottanut kiinni laikaa, että se on niin vähän kuin kaikilta olisi ollut. Suomi kumminkin on tämän sopimuksen allekirjoittanut, ja meidän pitäisi koettaa tehdä valitus tämmöisestä vaikka oikeusministeriö. Koska siis Suomi on allekirjoittanut sopimuksen, joten se pitäisi ainakin tutkia tämä asia. Ehkä voisi pistää pieni sako, jos kerrotaan korruptoimassa. Joo. Niin vaan tuossa Mehiläisestä voi sen verran sanoa, että Mehiläinenhän kuuluu semmoiseen konserniin nimeltä Ampea-konserni, joka on levittänyt semmoisen niin sanotun hämähäkin verkon. Ja sitä kautta ne voi sisäisesti just niin kuin sanoit, tehdä sitä bisnestä ja välttää veroja näin. Lainata niin kuin yhtiöltä toiselle rahaa. Ja ihan niin kuin tämmöiset voidaan niin kuin kirjanpidon ohimmekin näin. No niin, just näin. Eli sieltä löytyy veroparatiisi. Niin, eli sieltä voi lainata Jersöystä vaikka kolminkertaisella korolla Suomen Mehiläisille. Se on täysin laillista. Ikävä kyllä, Suomessa ei ole lakia, joka kieltäisi yritysten sisäisen kaupan korkeat luotot. Eli sitä kutsuttaisiin thin capitalization-laki, eli alipääomittaminen. Ja sitä lakia Suomessa ei ole säädetty. Eli sitä pitäisi ruveta säätämään. Eli jos sitä pystyttäisiin kieltämään, niin silloin ainakin ne tapaukset, jotka tulisi julki jostain syystä, eli verkotarkastuksen tai jonkun muun yhteydessä, niistä voitaisiin ainakin käydä oikeusturvassa jotakin jutustella. Mutta tuo on vielä laillista Suomessa. Eli ainoastaan Suomessa on periaate, joka on OECD-laissa, on niin kutsuttu käden ulottuvuusperiaate, arm's length principle, joka sanoo, että yritysten sisäinen kauppa kuuluisi käydä ihan niin kuin sitä käytäisiin ulkopuolisten kanssa. Jokainen, joka miettii vähäistä 20, ei haloo, mikä tämä laki taas oli, miettii, että onhan se täysin naurettava, että yritykset sitä lakia niin seuraisi aivan niin loppuun asti. Koska jos on mahdollisuus tehdä pientä sisäiseen kauppaan liittyvää niin etuja itselleen, niin kyllä yleensä tulee tehtyä. Eli eihän yritykset nyt käy sisäistä kauppaa ihan samalla periaatteella kulkoista. Mutta laki sanoo niin, että näin pitäisi tehdä. Ja sitten on kauhea ongelma se, että no mitenkä se sisäisen kaupan hinta määritellään. Otetaan vaikka yleinen palvelu, otetaan joku palvelu, no, vaikka lääke, joku hoitopalvelu. Ja se voi sanoa, että no, tämä on täysin spesifinen palvelu, tämä on täysin uniikki palvelu. Ei tälle ole niin kuin yksittäistä globaalia hintaa. Eli sillä tapaa hyvin moni yritys pystyy sitä lakia venyttämään hieman omaan suuntaansa, koska sille palvelulle ei ole globaalia hintaa. Eli oikeastaan sitten ne kutsuu kirjanpitofirman ja sanoo, että no KPMG, kertokaapas meille, miten me löydetään tälle hinta. No, sitten ne käy jotain tilastoja läpi ja katselee aikaisempia tapauksia. Sille löytyy hinta, mutta se hinta usein on paljon edullisempi sille yritykselle kuin valtiolle. Eli tämä on siirtohinnoitteluongelma, kun tähän pureudutaan. No niin, sitten minulla oli muutama näyttämätöntä kehitysjuttuja. Ja... Niin. Me tehtiin pieni tutkimus ihan kokeellisesti. Katsottiin, mitä Afrikan valtioissa, jos Afrikan valtioissa on hyvin erinäköisiä veroprosentteja, ja tämä oli pieni yllätys, niin Afrikassa alhaisin veroprosentti oli Libyassa vuonna 2009. Sen takia, että Libyassa ei kerätä veroja, vaan kaikki valtion tulee öljystä, ja öljystä se oli valtion öljyyhtiö, joka ei maksanut veroja, vaan se tilittiin suoraan kassaan. Eli Libyassa yritys ei maksanut veroja, eli katsotaan, että veroja ei ollut lähestulko ollenkaan. Toinen hyvin alhainen oli Angola ja Gabon, myös tunnettuja öljyviejä valtioita. Eli voidaan katsoa, että ne maat, joissa oli hyvin paljon kaivannaisteollisuutta, eli öljyä ja kaivosyhtiöitä, oli veroprosentti bruttokansantuotteeseen verrattuna hyvin alhainen. Suomen veroprosentti verrattuna BKT:seen on noin 42 mun mielestä, 42-45 jossain siellä maastossa. Eli on yksi maailman korkeimpia.
Ruotsissa mennään melkein 50. Eli verotuksella kerätään melkein puolet BKT:stä Ruotsissa. Afrikassa keskiarvo on 18. Eli valtio kerää noin 18% koko niin kuin mantereen bruttokansantuotteesta. On kuitenkin maita, jotka kerää ainoastaan 1 tai 2. Eli mikä on heidän kehitysvaikutukset se, jos kerätään enemmän veroja tai vähemmän veroja? Tällainen pieni ajatusleikka me tehtiin. Me saatiin melkein jokaisesta Afrikan maasta tilastoja, koska Afrikan investointipankki, kehityspankki teki tutkimuskyselyn Afrikan valtiolle, paljonko te kerätte veroja. Ja 23 vuosituhannen kehitystavoiteindikaattorista, eli tämä köyhyyden vähentäminen, lapsikuolleisuuden vähentäminen, nämä indikaattorista, 15 oli positiivinen, eli mitä enemmän kerätään veroja suhteessa BKT:hen, niin sitä enemmän oli kehitys. Ja tässä on nämä maat, tämä nyt on hirveästi väliä, mutta huomataan, että alle 10 vero BKT-maita on näin pitkä lista, suurin osa on siellä 10-15 välissä. Sitten ainoastaan pari maata on yli 20, eli kaikkein kehittyneimmät, kuten Etelä-Afrikka, Swasimaa, Lesotho. Sitten muutama ylläri, kuten Djibouti, siellä on hyvin paljon veroja. Mauritaniassa on paljon veroja. Ja sitten on muutama maa, joka on siellä 15-20. Eli joita puhutaan Ghana, Senegal, Kenia, niin on pikkusen kehittyneempiä maita. Mutta jos verrataan veroja ihan suoraan bruttokansantuotteeseen, niin se ei ole suora korrelaatio. Eli ei tarkoita sitä, että on suurempi BKT, niin maa välttämättä päättäisi sisäisesti, demokraattisesti, että kerätään tässä paljon veroja. Eli ei se käy ihan näin. Eli kaivannaismaat on tässä alimmaisessa palkissa pääasiallisesti, jossa siis kerätään hyvin vähän veroja, ja sitten on suurisimmaista keskiliästä muutama ylempää. Eli BKT ei ole se muuttuja tässä. Tällä tavalla eliminoi BKT-muuttujana. Ei myöskään kehitysapu. Eli kehitysapu kohtuu tasaisesti, menee eri maiden välille. Eli se, tässä tavallaan ei puhuta myöskään kehitysyhteistyö- tai kehitysvarojen määrästä. Sitten kun ruvetaan katsoa näitä muuttuja, niin tässä löytää mielenkiintoisia. Eli paljonko on aliravitsemusta, eli jos on hyvin vähän kerätään veroja, niin tässä vaikuttaa, että on 30% aliravitsemusta lapsissa. Mutta jos kerätään jo 10-15 tippuu, eli tässä on selkeä korrelaatio, mitä enemmän kerää veroja, mitä vähemmän lapsia ravitsemista. Tämä on mielenkiintoinen. Lukutaito nousee vasta ylimmässä. Eli lukutaitoon koulutuksen täytyy investoida aika paljon tämän mukaan, ennen kuin lukutaito kasvaa. Eli ei se, että investoi pikkasen tai vähemmän vielä auta hirveästi. Eli tämä on mielenkiintoinen indikaattori, koska tämä sanoo, että pitää olla se veroprosentti yli 20. Ja niin kuin tapahtuu merkittävää kehitystä. Tämä on myös mielenkiintoinen sen suhteen, että yleensä nuorison työttömyyttä pidetään ongelmana, koska tietenkin tarkoittaa sitä, että nuoret ei pääse työelämään, eriarvoisuus lisääntyy, nuoret ajautuu rikollisuuteen ja kaikennäköiseen muuhun. Mutta jos kerätään paljon veroja, niin jostakin syystä nuoret eivät olekaan työttömiä. No minkä takia? Nämä on 18-26-vuotiaita, joten heillä on suurempi mahdollisuus olla siellä koulussa. Eli nuorison työttömyys on myös suhdannainen siihen, mikä on koulutuksen mahdollisuudet maassa. Myös sukupuolten välinen eriarvo tämän mukaan vähenee ja sitä myötä me enemmän kerätään veroja. Eli myös tämä indikaattori paranee. Myös lapsikuolleisuus vähenee heti, kun verot kasvaa. Mutta tämä oli mielenkiintoinen. Eli HIV, eli AIDS, on itse asiassa korkeampi näissä korkean verotuksen maissa. No, tästä täytyy ottaa muutama muu muuttuja mukaan, ja silloin muistetaan, että nämä eteläisen Afrikan maita, jossa HIV-AIDS-ongelma on muista syistä paljon korkeampi. Eli väkivallan enemmän, isompi yleisyys yhteiskunnassa. On siinä jotain positiivistakin, eli mitä enemmän veroja kerätään, sitä suurempi mahdollisuus päästä HIV-AIDS-lääkkeisiin käsiksi. Eli antiretroviraalilääkkeisiin. Milloin saadaan saniteettitilat kuntoon? Siinä noin 15 päästään 15 yli verotaakassa tai verokontribuutiossa, kun taas slummit vähenee pikkuhiljaa sitä mukaan, verotusta nostetaan. Eli me haluttaisiin tuoda tämä veroindikaattori kehitysindikaattoriksi, eli yksi tavallaan lisäargumentti siihen, miten kehitysmaiden omat prosessit ja valtion talous saadaan kuntoon. Se, että oli sitten BKT alhaisempi tai korkeampi, siitä silti kannattaa kerätä veroja, koska niitä veroilla pysytään ottamaan kansalaisten hyvinvointia.
tämä on niitä argumentteja, joita me käytetään. Eli ei pelkästään puhuta rikollisuudesta ja negatiivisista asioista, vaan puhutaan myös verojen positiivisista vaikutuksista. Koska tavallaan nykyään eletään semmoisessa maailmassa, joka joku sanoo, että ei pitäisi verottaa ollenkaan. Tai puhutaan, että niin verothan on vaan niin kuin ryöstöä. Tai joku menee sanoa, että ei, kun vero pitäisi olla kaikille samat. Kun Pohjoismaissa kuitenkin marginaalinen verotus, jossa jos olet pikkusen enemmän tienaa, niin maksat pikkusen suurimman prosentin myös veroista, etkä ainoastaan absoluuttisesti enemmän. Eli näitä veron, hyvän verotuksen periaatteita, niistä kuuluu keskustella ja kuuluu tulla esille. Eli silloin kun puhutaan mehiläisestä, niin on myös hyvä muistuttaa, no minkä takia mehiläisen pitäisi maksaa veroja. No ainakin Afrikan maissa on aika selkeä asia, kunhan me saadaan tuo Juvalla julkisempi raportti tuosta, että tarvitsee tehdä isompi tutkimus. Ja myös Suomessa pitää muistaa se, että yhteiskunnan eriarvoisuus on kasvanut ihmisten 10-20 vuoden aikana aivan valtavasti, eli tuloerot on kasvanut, mutta myös ihmisten terveysindikaattorit itse asiassa huonontuneet. Eli on tapahtunut joitakin negatiivisia asioita myös joko koulutuksessa ja terveydenhuollossa, myös Euroopan maissa. Ja näihin voidaan puuttua vähentämällä eriarvoisuutta ja lisäämällä joitakin investointeja julkisiin palveluihin ja parantamalla palveluiden kattavuutta. Eli oikeastaan näitä ei saa unohtaa, näitä positiivisia asioita, mitä me verotuksella saadaan, että sitä voidaan puolustaa hyviä verojärjestelmiä. Näin, taitaa linnaa. Oletteko te kuullut tasaverosta? Björn Wahlroos tätä ajaa hyvin paljon. Tarkoittaa sitä, että kaikki maksaisi samaa veroa. Suomen verot aste voitaisiin tuoda tuloveroissa 20, alvi voitaisiin nohtaa 25, ja yritysverot voitaisiin tiputtaa ainakin 15. Siis tehdään tämmöisiä veroehdotuksia niiden keskuudessa, jotka haluaisivat maksaa ehkä vähän vähemmän veroja. Mutta meidän pitää myös muistaa, minkä takia veroja maksetaan. Tai muistuttaa heitä ehkä. Eli tämmöisiä verokeskustelua on hyvä käydä kansalaiskeskustelua. Semmoisia. Kiitos. Eikä tässä vaiheessa antaa parit materiaalit.